70-luvulle tultaessa, niin mä vieläkin kipuilin itseni kanssa, koska mä olin saanut perhetaustasta johtuen semmoisen kasvatuksen, että homous on jotain pahaa ja väärin, mutta se voidaan helposti korjata psykoanalyysilla. Tämä tuli mun isovanhempien suvusta tämmöinen. Tota kesti 5 vuotta. Ja mut revittiin aivan kappaleeksi siellä. Just sen takia, että kun aina löysi jonkun vian minusta tai mun vanhemmista. Koska silloin sen selityksen mukaan, niin tietysti dominoiva äiti ja vetäytyvä isä on homouden aiheuttaja. Ja sitä ei kukaan saanut epäillä silloin. Se oli ehdoton laki. Mä aloitin lukemalla Ysikutana lehteä, Psyken lehteä, josta Helsingin Sanomissa näin mainoksen vuonna 1969. Ihan ensimmäisen numeron tilasin postin ennakolle. Olin silloin 15-vuotias. Ja kun varsinaisesti menin sotaan mukaan, niin se oli henkilökohtainen pakko. Olin silloin 24-vuotias ja mullahan ei ollut mitään tyttöystävää. Ihan meni sotaan diskoon ihan sen takia, että nuohan ihmisen on pakko mennä. Oikeastaan kaikki alkoi aikoinaan mulla niin kuin kaikilla muillakin transvestiiteillä. Että mä hommasin rekvisiittaa ja aluksi ei uskaltanut käydä missään. Ja tämähän oli laissa kiellettykin. Että jos kiinni joutui, niin tuli piikkiä peppuja hullujen huoneeseen. No mulle ei ikinä käynyt niin. Tappelin muun muassa arkkipiispa Martti Simoa ja kanssa vuodesta 69, kun se oli aktueli. Niin, tämä minun aktiivisuuteni itse asiassa lähti siitä, kun kirkon, siis Suomen evankelis-luterilaisen kirkon lehti Kotimaa pääkirjoituksessaan kirjoitti hyvin ilkeästi homoista. Ja minä en sitä kestänyt ja minä lähetin sinne hävyttömän vastineen, joka julkaistiin. Se on aivan hämmentävä. Tuossa yksi suuri rakkaus. Kun mä täytin 30, niin mä jouduin elämässäni kriisiin. Mä olin tiennyt aivan jo 18-vuotiaasta asti, että mulla on taipumus rakastua naisiin, mutta se elettiin siis 60-luvun loppua, se oli rikollista silloin oli aivan, mulle oli niin kuin jotenkin päivän selvää, että mä en halua olla tämmöinen virhepainama, että mä haluan olla sama kunnollinen, terve, asiallinen ihminen. Ja mä olin psykoanalyysissä 8 vuotta ja se päättyi siihen, että mä menin naimisiin. Mutta sitten kun mä täytin 30, niin silloin se niin kuin kaikki pamahti päälle. Ja mä rakastuin tavalla, jota mä en sitten enää pystynyt hallitsemaan. Ja oltiin vuodessa 78. Maailma oli muuttunut 12 vuodessa aika tavalla. SETA oli jo perustettu vuonna 1974 ja se nainen, johon mä rakastun, esitteli mulle SETA-lehtiä ja oli olemassa siis kuitenkin siis eläviä ihmisiä, jotka sanoivat, että ei tämä olekaan sairasta ja pimeätä. Ja silloin mä tein niin kuin ison käännöksen elämässäni ja samaan aikaan tulin ulos. Mikä on minun mielestäni historiallisesti merkittävää omassa toiminnassani SETAssa, ei se mitä minä tein, vaan että minä olin se henkilö, joka vastasin puhelimeen SETAssa, kun lääkintöhallituksesta soitettiin ja sanottiin, että tautiluokitus 302 on poistettu.
Ja kerrankin sattui niin, että oli juuri sillä hetkellä oikeat sanat suussa. Eli se ei tullut mieleen jälkeenpäin. Minä onnittelin lääkintöhallitusta ja sanoin, että te ette ole koskaan kerralla parantaneet näin monta ihmistä. Sitten jo 70-luvulla sitten niin ruvettiin produkoimaan tämmöisiä eduskunta-aloitteita, lähinnä toivomusaloitteita, jotka koskivat suojaikärajoja, kehotuskieltoa ja tämmöisiä. Ja sitten produkoitiin, se oli 83 varmaan, tuonne Pohjoismaiden neuvostoon aloite, jossa Pohjoismaiden neuvosto kehottaisi Suomea niin kuin kehittämään lainsäädäntöään. Lähinnä siis suojaikärajojen ja kehotuskielon ja syrjintään suojan suhteen. Ja sille saatiin sitten huomattava joukko suomalaisia Pohjoismaiden neuvoston jäseniä allekirjoittajiksi, plus oli muita allekirjoittajia myös. Ja Pohjoismaiden neuvosto asiallisesti hyväksyi tämän aloitteen, mutta eihän sillä nyt, sehän nyt on toivomuksia, että sillä nyt ei kovin paljon ollut merkitystä. Mutta. Olikohan se heinäkuun alussa oli ensimmäinen mielenosoitus sitten, niin kuin jota SETA oli ollut järjestämässä. Ja tavallaan mä olin SETAn sihteerinä ja jossain meidän taloudenhoitajana katsottu sitten, niin kuin SETAn tilinpäätöstä ensimmäiseltä vuodelta, niin ensimmäisenä ostoksina oli pahvia ja rimoja, että lähdetään niin kuin julkisuuteen. Ja mä itse olen myös näin siellä ensimmäisessä valokuvissa, kun on tämä vanhan kirkon puistossa on mielenosoitus, niin mulla on pitkä tukka vielä siihen aikaan, valkoinen afgaanipaita ja sitten kyltti, jossa lukee oikeaa tietoa homoseksuaalisuudesta tai joku tämmöinen siinä sitten oli mun kyltissä. Ja sitten meitä on siinä kymmenkunta henkilöä ja sitten yleisönä on enimmäkseen iäkkäimpiä henkilöitä, mutta et joka tapauksessa siellä oli lehdistö paikalla ja tämä levistää tieto sitä eteenpäin. Et sillä tavalla niin kun SETA sai hyvän spurtin tavallaan, että se, kun haluttiin päästä niin kun haastamaan yhteiskuntaa ja tulemaan ulos kellareista, niin se tapahtui oikeastaan nopeammin kuin me oltiin ajateltukaan. Ja mä tulin sinne pikkusen näihin mielellä, kun ensimmäiset aktivistit. Mä etsin lähinnä yhteisöllisyyttä. He taas oli tehneet todella paljon töitä ja oli yrittänyt vaikuttaa. Hymylehti sitten kirjoitti ison jutun. Sen otsikkona oli kielletty rakkauden ravintola. Ja siinä luki mun muassa niin, että pääsylippuja myi Hameeseen pukeutunut karju, jota Hameen alta löytyi pippeli ja kaikki. Näin on siis lehdessä kirjoitettiin. Mä oon kukkunut tuolla julkisuudessa paljon enemmän ja siihen on vaikuttanut se, että koska mun ammatin kautta suomentajana, niin musta on tehty aina haastatteluja siellä täällä. Ja siellä, sit jos ne on vähänkin mennyt henkilöhaastattelun puolelle, niin sit mä oon tunkenut mukaan tätä lesbopropagandaa, että hei, tässäkin nyt on yksi. Pahin sota käytiin, niin sanottu pornosota, siitä, että minkä tyyppinen SETAn lehdistö pitäisi tulla. Tavallaan on surullista, että koko maassa ei ole yhtä homolehtiä tai lesbolehtiä olemassa, mutta tietysti muut tiedotusvälineet ovat ottaneet asiaan omaksi, ettei sitä niitä tarvitsekaan. Ja se oli meidän tarkoituksemmekin. Sekä Syken että SETAn semmoinen lausumaton päämäärä oli tehdä itsensä tarpeettomaksi. Tavallaan semmoinen uusi vaihe SETA-suhteessa muodostui vuonna 1984, jolloin niin kun oltiin ajautumassa aika merkittävään kriisiin, joka liittyy AIDSiin. Joskus oli kyllä tietenkin oma rohkeus oli koitoksella, mutta se ei ollut sitä järjestön suhteen. Se oli juuri silloin sitten, kun oli tämä erittäin vahingollinen ja surullinen ja monella tapaa järkyttävä AIDS-rantautuminen, niin silloin tuli näitä pommiuhkauksia. Meillä oli lääkintöhallituksen kanssa aikamoista skabaa siinä vaiheessa. Et siinä tarvittiin jopa tietyllä tavalla ministerien väliintuloa, jotta saatiin vauhtia lääkintöhallituksen. Silloinhan Matti Ruokola
oululainen lääkäri, keskustan entinen kansanedustaja, oli lääkintöhallituksen pääjohtaja, joka Matti oli tämmöinen renessanssi-ihminen, joka aina kun hänet tavattiin, niin hän lupasi kyllä paljon, mutta sitten ei oikein tapahtunut mitään. Että se oli hyvin jähmeää se homma. No, tässä me nähtiin, että on se riski, että jos ihmiset tietää, että kun sä meet tämmöiseen testiin, niin sen jälkeen sä joudut luettelemaan kaikki mahdolliset kontaktit, niin sä et mene sinne testiin. Tästä ei voida lähteä siitä, että näitä ihmisiä vainotaan, vaan pitää hoitaa. Ja me perustettiin AIDS-tukikeskus. Me oltiin siis ainoat, jotka teki yhtään mitään. Pitkään. Mä muistan sen, mä oon ollut mukana semmoisissa keskusteluissa lääkärien kanssa. Ja se oli, voi että mä olin vihanen. Meitä oli oikein mukava populla tässä koossa. Kaksi homoseksuaalia, yksi lesbo ja sitten heterofiili transvestiitti. Ja niin mun vaatimus oli silloin, että kun me perustetaan tämä yhdistys, oli se, että tämä on yhdistys kaikille seksuaalisille poikkeavuuksille, että ei pelkästään homofiilit, vaan siis, että kaikkia puhalletaan yhteen hiileen. Ja sitten ennen kaikkea se, että nyt on havainnuttu siihen, että sukupuolia on useita. Eli nyt uskalletaan ottaa kantaa myös seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen tasavertaisuuteen. Että tietyllä tavalla mä ajattelen, että kyllä niin kuin setällä on ollut hirvittävän merkittävä rooli siinä, että se on ollut pitänyt tätä nimenomaan ihmisoikeusnäkökulmaa. Ja sitten se on siirtynyt pikkuhiljaa tästä seksuaalipoliittisesta painotuksesta vielä enemmän tällaiseen, että siinä tämä myös sukupuolen moninaisuus on tullut mukaan. Ja paljon on työtä vielä tehtävänä, jotta se todellinen tasa-arvo toteutuisi, mutta jos sitä nyt vähän miettii naisenkin asemaan, niin kyllä se todellinen niin kuin toiseuden käsitys, joka on niin kuin sekä kohdistuu naisiin että vähemmistöihin, niin kyllä työsarkaa riittää, eikä pelkästään setalla. Ja spontaanisti sitten syntyi tämmöinen idea, että ilmiannetaan itsemme kehottamisesta homoseksuaalisuuteen. No, meitä oli sitten aika monta ihmistä, jotka kehotti nimensä siihen, että ilmiannettiin itsemme poliisille. Mä olin sitten ensimmäinen, joka meni niihin kuulusteluihin ja huomasin, miten vaikeana se poliisi oli, että tämmöistä joutuu tekemään. Tuli sitten lopulta semmoinen tuomio siitä, että oli vähäpätönen teko eikä aihetta enempää. Et kyllä vaan on maailma muuttunut, että kaikki nämä kolme, kirkko, lainsäädäntö ja lääketiede, niin on niin kuin, nyt alkaa olla niin kuin kaikki taistelut voitettu. Melko lailla voitettu. Et tuolla kirkon puolella on ne kovimmat taistelut vielä, että siellä se tuntuu olevan sitkeimmässä. Suurin osa ongelmista on hoidettu lainsäädännöllisesti, lukuun ottamatta tätä translakia, joka on edelleenkin johonkin on tyssännyt. En tiedä miksi, kun ei se mitään syytä. Siinä on jälleen sellainen ongelma, jonka ei tarvitsisi olla olemassakaan. Miksi helvetissä aikoinaan joku homous oli ongelma, kun eihän sitä ollut kellekään mitään haittaa. Päinvastoin.